Unboxing. Tänne tullut tämmönen paketti, jonka tässä nyt mennään avata. Joo. No niin, paketti on avattu. Sitten ihmetellään, mitä täältä rupeaa löytymään. Paperia ainakin löytyy paljon. Sehän näissä on jo, että sitä tahtoo löytyä. Otetaan nyt tämä itse paketin täältä. Paperimäärästä mä yritän päästä eroa mahdollisimman mukavasti. Joo, eli uusi kamera. Ja Canon edelleen. Merkki uskollinen täytyy olla ja nämä Canonit on mulla aina pelanneet tosi hyvin, että ei ole niiden kanssa ollut koskaan mitään ongelmia. Tyyppi on SX60HS ja PowerShot. Tämmönen. Tässä on nyt siis 65-kertainen zoomi ja digizoomi 6-kertainen ja 16,1 megapikseli on kenno. Riittää mulla ihan hyvin. Sitten on Full HD riittää mulle. Ja siinäkään ne tärkeimmät oli, että sitten ei muuta kuin paketti auki. Joo, siinä on ensin manuaalia, joka tietysti hävitetään, ettei sitä vaan tarvitse koskaan lukea. Täältä löytyy näitä, mihin kuvia voi siirtää. Tässä on pifi olemassa, eli suoraan voi siirtää kuvia toisiin Canon kameroihin, tiatsikalle, pilveen, kännykkään taikka sitten printerille suoraan tulosta wifin kautta. Tällainen systeemi. Mitäs täältä löytyy sitten paketista sisältä? Laturin virtajohto. Itse laturi. Sieltä löytyy itse laturi. Hihna löytyy.
Täältä löytyy akku. Akku löytyy sieltä. Sitten itse kamera. Joo. Sieltä löytyy Full HD 65-kertainen zoomi. Siinä 16,1 megapikseli kenno, objektiivisuojus, täällä on liitännät, eli siellä on HDMI, sitten on USB ja mikkiliitäntä, eli tähän saa todellakin ulkoisen mikrofoni, mikä tuosta iksuksesta on puuttunut. Ja mä nyt katsoin, että minkälaatuinen mikki tässä on olemassa. Eli jos tarvetta esiintyy, niin tilaa siihen ulkoisen mikin. Salama nousee sieltä. Lisäsalaman saa tähän, tuskin on tarvetta. Sitten täällä on näitä valintoja sitten pilvin pimeen, joihin täytyy nyt tutustua, ja todennäköisesti tulee olemaan tuo automoodi jatkuvalla käytöllä, eli muita ei varmaan kauheasti käytä, saa nyt nähdä. Sitten näyttö avautuu täältä. Kääntyy 180 astetta näin päin ja näin päin se menee ihan 360 astetta. Eli tämä voi kääntää vaikka sitten tällaisen asentoon, jolloin tämä näyttö on tässä kameran yhteydessä, ja sitten niitä tietysti tarpeen mukaan voi käyttää kuinka haluaa sitten, että tarve vaatii. Nyt en osaa tätä näin äkkiseltä enempää esitellä. Täytyy tutustua laitteeseen tässä on tämä ikävä Canonin puoli edelleen, eli tämä akku täytyy sitten täältä aina kunhan nyt saisi aukikin tämä. No, kyllähän se sieltä aukikin pitäisi lähteä. Näin. Sinne tulee akku ja muistikortti. Ja akku täytyy aina ottaa pois, kun se lataa. Eli tämä on tämä ikävä piirre tässä Canonissa, mutta kamerat on muuten niin hyviä, että senkin kyllä sietää sitten. Nyt on ensimmäinen tehtävä ladata tämä akku. Siinä luki, että se on tyhjä tai siis lataamaton. Eli se on nyt ensimmäinen asia, mikä täytyy tehdä. Ja sitten alkaa tutustumaan tähän tarkemmin. Eli tämä zoomaa sitten täältä ihan. Se ei ole siis manuaalinen zoomi enää sillä tavalla, että käännettäisiin tätä objektiivista, vaan siellä on ihan moottori, joka työntää tätä
objektiivia täältä sitten ulos ihan tarpeen vaatteeseen, ja se menee ihan makromuodosta tuonne telemuotoon saakka, eli aivan hurja zoomi. Nyt mä laitan akkulataukseen ja katsotaan sitten niin pitääkö tässä sitten vielä paneutua tähän vähän tarkemmin. Niin, joo, se mikki tulee tänne. Mä äsken sanoin väärin, eli tällä puolella mikin liitäntä. Ja täällä olikin sitten tää AV-liitäntä täällä. Joo, näin on. Se on AV-liitäntä tämä, mikä täällä on. Ei tää on mikin liitäntä tässä. No niin, no tuli sekin nyt sitten korjattua. Kameran muotoilu miellyttää silmää ja on tällainen suht kevyt kuitenkin vielä, ja tää on tämmönen kompakti kamera, eli ei ole mikään järjestelmäkamera, ei voi mitään objektiiveja tähän vaihtaa, mutta tämä menee tosiaan ihan makromoodista tonne telemoodiin, eli se riittää mun tarpeisiini aivan varmasti. Tällainen laite. Katsotaan, mitä tällä saadaan aikaiseksi, ja täytyykö tästä tehdä joku esittely sitten, kun mä osaan käyttää tätä, mutta wifi tässä on. Se nyt ei ole mikään kauhean tärkeä ominaisuus mulla kyllä, että todennäköisesti tuntutaan USBtä käyttämään tässäkin kuvien siirtoon. Enkä tiedä edes, onko tuolla wifin kautta mahdollista esimerkiksi videoita siirretäänkään. Mutta se ei nyt ole mikään ongelma mulle. Tämmönen hieno peli, laatumerkki Canon. Näillä mennään eteenpäin. Kiitoksia. Hi, I'm the Cool Loser, and this is the Canon SX60 HS. No niin, tässä tietoja kamerasta. Eli tässä on nyt myyntipaketin sisältö. Itse kamera, akku, laturi, olkahihna, objektiivin suojus, virtakaapeli ja käyttöopas. Mitäs muuta sitten? Tässä on tämä megapikseli 16,1. Megapikseli on tämä kennon tarkkuus. Iso herkkyysalue, tämä on aika hurja, eli 100-6400, eli kyllä aika hämärissä olosuhteissa pitäisi kuva tallentua. Siinä on tallennusmuodot, taajuudet, videotaajuudet, kuvasuhteet. Mitäs tässä sitten muuta? Näyttö, 3 tuuman kääntyvä tarkkuus, tämmöinen 922 000 pikseliä, eli sekin on nyt melkoisen tarkka kyllä. Sitten mitähän tässä on semmoista mielenkiintoista? Tästä nyt voi jokainen katsella mitä haluaa tästä nähdä, mutta mitä mä nyt itse nostaisin täältä esille, niin tämä
hurja optinen zoomi, eli 65-kertainen zoomi. Sehän vaatii sitten ilman muuta jalustaa, että sitä käsivaralta kyllä tuommoisia zoomauksia pystyy ottamaan, ne heiluu sitten jo niin jumalattomasti, että se ei onnistu. Tuo vielä digitaalinen zoom 4-kertainen. Joo. Suurin aukko on 3,4-6,5. Lähin tarkennusetäisyys on 0 senttimetriä. Eli tämmöinen ihan makromuoto on myöskin tämä kamera. Eli en nyt ihan 0 senttimetriä, mutta kai se aika läheltä sitten voi ainakin ottaa. Mikrofoni tässä on nyt sitten, että katsotaan nyt sitten, minkälainen tämä oma mikrofoni on, että tässä nyt sitten on mahdollisuus liittää ulkoinen mikrofoni, mikä mun tuossa vanhassa kamerassa ei ollut sitä mahdollisuutta, ja se on muuten hyvä tuo vanha kamera ollut, mutta mä oon ärsyttänyt se huono mikrofoni, kun se ottaa kaikki kohinat ja kihinat ja sivuäänet tarkkaan, mutta eikä tosiaan niin silloin mitään tehtävissä, kun ei siihen voi liittää ulkoista mikrofonia. Tässä se kyllä on sitten. Sääsuojausta, no niin, no. Sitten tässä on wifi. Wifi myöskin, eli sillä pystyy esimerkiksi älypuhelimella etänä kuvaamaan, että myöskin kuva pystyy tallentamaan tietsikkaan ja pilveen ja mihin niitä nyt sitten olikaan siinä mahdollisuus tallentaa ihan wifin kautta. En tiedä, onnistuiko videoiden tallentaminen wifin kautta, mutta se nyt ei ole mulla niin kauhean tärkeä ominaisuus ollenkaan, että. Joo, sitten tässä on nyt sitten, mitä liitäntöjä tässä on. Tässä on nämä liitännät. Sitä puuttuu tämä ulkoisen mikrofoni, ei sitä mainittu tässä, mutta se kyllä löytyy tästä kamerasta. Siihen saa ulkoisen mikrofonin. Että tämmöinen on tämä tarina ja vaikuttaa oikein hyvältä. Nämä arvot kyllä riittää mulle ihan taatusti.